No niin, heipä hei, arvoisa videon katsoja. Mulla on tässä nyt uusi Osmo Action, DJI siis. Anteeksi, aloitetaan talusta. DJI Osmo Action 5 Pro. Joo, semmonen kamera mulla on nyt tässä näin. Tämmönen Action-kamera. Ja mä haluan nyt testata tätä pimeässä valaistuksessa tietenkin. Älkää välittäkö tosta mun sohvasta, se nyt on mitä on. Joo. Ja sitten mennään tähän vähän kirkkaampaan valoon. Oho. Näin. Ja tässä on yksi siisti ominaisuus. Kun mä käännän tän koko laitteen nyt niinku kuvaamaan tuonne, niin mä pystyn tän ison ruudun ottamaan käyttöön ihan lentäen sillä, että mä swipaan sitä. Mun ei tarvi enää painella noita hemmetin painikkeita, vaan se on tavallaan niinku kosketus on koko ajan käytössä. Ja nyt mä käytän 50 freimiä. Joo, 50 freimillä kuvaa. Koska ilmeisesti mä hyödyn siitä jotain. Mutta ainakin tällä näytöllä, nyt tällä isolla näytöllä mä näen, kun mä liikun, niin tää tekee vähän semmoista tök tök tök, mutta se voi johtua siitä, että mulla on tässä semmoinen Rocksteady Plus-ominaisuus, mikä vähän kroppaa kyllä kuvaa, mutta jos tää on niinku wideilla, ultrawideilla tää kuva, niin mä kuitenkin näen hyvinkin, tai pystyn kuvaamaan niinku hyvinkin paljon näitä reunoja. Ja mä pystyn muuttamaan niitä tietenkin, mutta tää ultrawide vaikuttaa hauskalta, niin mä nyt käytän sitä. Tähän varmaan tulee sitä kalan silmää aika paljon, ellei Nessun silmää. Joo. Ja joo, nyt mä tulin hankkineeksi tämmösen. Ja sit kuulkaas, nyt jos tänne tulee jotain vääränlaisia henkilöitymiä sisään, niin pääsette kameraan. Tämän minä tulen nyt asentamaan, seuraava projekti on asentaa se, mutta mä en sitä tietenkään kuvaa. Tai varmaan kuvaa, mutta mä en julkaise sitä, koska mä haluan, että se heti on tiedossa. Ja nyt kaikki vääränlaiset henkilöt pääsevät sisään jostakin semmoista paikasta, mitä ei kuvattu. No en tiedä, ei kai. Mut hei, tää on nyt ensimmäinen video, mikä on nyt sit otettu tällä Action 5 Prolla. Sieltähän ei julkaistu tavallista Action 5, tuli vain tää Pro. Eli tää ei ole mikään itsestään kääntyvä tai tässä ei ole sitä gimbal-ominaisuutta. Tää on ihan vaan tämmönen perinteinen Action-kamera. Sieltä heti Actionia. Nessu ja Nessun pahvi. Nessu on tehnyt Actionia sinne. Kyllä on. Joo. No, nyt kello tulee niinkin paljon tällä hetkellä kuin 23, se itse asiassa on jo 23, niin mä lähden saunaan. Mulla on mulla on yösauna. Kyllä mä tykkään yösauna ja siellä voi vaan olla. Ja sit pääsee vielä jälkilämpöökin, kun se kiuas siitä kylmenee pikkuhiljaa, se on ihan parasta. Mä lähden sinne. Mä otan sinne kyllä tämän mun perinteisen Osmon, eli tämän ykkösen, niin mä käytän tätä saunassa, niin mä pääsen tekemään niitä pölinöitä saunassa videoita sitten. Kun mä en puhelinta viittis kuitenkaan siinä lämpöihin niin usein viedä, niin tällä pärjätään siellä vallan mainiosti. Ja tätä Action 5, niin no ehkä testiksi otan senkin sinne, katsotaan miten se kuumuutta kestää ja näin. Mutta kertokaa mielipiteitä. Ja on ihan kiva saada vielä tänne testajoukon kanavallekin jotain. Niin olkoon tämä nyt siis se video. Tässä muuten on aika, mikä näkyy tosi isona tässä on-screenissä. Eli mähän katon nyt tähän niin kuin etunäyttöön. Siinä on pieni näyttö, aivan niin kuin tässä Osmo 1:ssäkin on pieni näyttö tuossa edessä. Niin sitä on kiva. Mutta siitä puuttuu tämä kiva ominaisuus, kun mä käännän tän, niin mä voin vaan vaivata tämän auki tämän takanäytön. Tässä on myös olemassa ominaisuus, jossa nämä näytöt saa samaan aikaan päälle, mutta mä en tiedä sitä, että kuvaako se silleen, että se näyttää niin kuin etu ja takaa. Eihän se tietenkään voi, koska ei tuossa takana mitään kameraa, herra jumala, ole. No niin, mutta siis, joo, en tiedä mitä se editin. Mutta kuitenkin sen näytön saa jätettyä päälle. Niin, että kummatkin näytöt kuvaa tätä samaa kuvaa tietenkin. Se olisi ollut siistiä, jos siellä olisi ollut joku pieni kamera, millä olisi pystynyt sitten jotain niin kuin
tuplakuvia tekemään, niin kuin Samsungin puhelimilla pystyy. Mutta tää on ihan hyvä. Tää on ihan hyvä näinkin. Ei hankita liikaa sellaisia ominaisuuksia, mitkä syö sen akun hetkessä tyhjäksi. Tää on hienoa. Tässä on myös digitaalinen zoomi. Aina niin kuin kaksinkertaiseksi voi tehdä kuvan. Mä en tiedä muuttuuko se sitten noiden moodien myötä, että vaikka tavallisessa standardissa niin pystyisi zoomata enemmän, mutta ultrawideissa sitten niin se on vaan toi yksikertainen. Mutta se on siistiä, että se on. Katsotaan toimiiko se muuten tästä ekasta näytöstä. Tai tästä pikkunäytöstä ei toimi. Mutta täältä, eikö itse asiassa saankohan mä sen toimimaan täältäkin? Joo, kyllä mä saan sen tästäkin toimimaan. Mä pystyn tästäkin säätämään zoomausta. Se on mahdollista. Nyt pystyy. Hei Niilo. Action-kamerallakin pystyy zoomaamaan, mutta joo, digitaalinen zoomi on aina digitaalinen, mutta zoomaa kuitenkin. Jaha, Nessu ottaa spridea täällä. Spridaus meneillään. Ai niin, menkääs kuuntelemaan SoundCloudista Nessun kappale. Siellä on uutta AI-musiikkia tarjolla. Eipä siitä sen. Täältä tähän. Mistä sulle saatais?